Minun nimeni on Leif Åkerlund. Tiedätkö Leif Åkerlund? Olen tämän seurakunnan pastori. De pastori Virtorero. Ja haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi Leppävaaran lähetyskappeliin. Jag gragessen kommer hälsa Kariuhan och Leppävaara lähetyskappeli. Myös tämä vierailija tuolta ulkomailta. Det sen uusukautunga vaatsu atuusa Tervetuloa. Bershik. Kariu. Ja niin myös kaikille teille muillekin. Det sen namngeessa maraha. Mukava olla täällä teidän keskellänne tänään. Niin jesa kuvandi hanu hakatti hanju. Valitettavasti en pysty olemaan teidän kanssa koko päivää täällä, Manje kubissa kuraho kukon muttinta käänne. vaan minä lähden täältä vielä kello 6. Minun pitää olla leirillä, Harahan nungomba kuvandi sakkumine jiri. jossa olen sitten jälleen vastuussa sielläkin. Ahunga hono mafite umuri mongomba kukor. Mutta tänään, mitä haluan teille jättää tänne ja mitä haluan teille Raamatusta kertoa, Usa joshaka kuvasti gry muussi, joshaka kuva kirviriviria. oikeastaan on kysymys, Ni kivazo. kuka Jeesus on sinulle tänään? Esse Jeesu ninde kuriwe ui muussi. Ja luetaan Matteuksen evankeliumista. Jeesus kysyy myös opetuslapsilta tämän saman kysymyksen. Tunasoma muri Matayo kuko Yesu kikibazo yakibajije intumwa ze. Matayo 16 murongo wa 13. Aravuga ngo nuko Yesu ajya mu gihugu cy'Ikaisariya ya Filipo abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde. Baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe wo mu bahanuzi. Arababaza ati ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Amen. Amen. Huomaatteko, mitä Jeesus kysyi? Ese murasobanukirwa ibyo Yesu yabajije ahangaha? Hän kysyi ensin opetuslapsilta, Yabajije abigishwa bati kenen muut ihmiset sanovat hänen olevan. ese abantu batekereza ko ndinde? Kun me katsomme tätä maailmaa, Igihe turebye isi, monet eivät tiedä, kuka Jeesus on. abenshi ntabwo bazi Yesu uwo ari we. Jotkut pitävät Jeesusta vain hyvänä opettajana, Abenshi bavuga ko ari umwigisha mwiza, mutta he eivät ole oppineet tuntemaan, kuka hän todella on. ariko ntabwo babashije gusobanukirwa uwo ari we nyakuri. Tiedättekö paljon kristittyjä on maailmassa? Ese mwari muzi ko abakristo ari benshi mu isi? 2,5 miljardia. Miliyoni zirenga 2. Miliyadi. Iso luku, iso luku. Ni umubare munini cyane. Mutta kuinka moni tuntee Jeesuksen? Ese mwabo bose ni bande koko bazi Yesu? Henkilökohtaisesti. Bazi Yesu bwite ku giti cyabo. Jeesuksen aikana oli myös fariseuksia paljon. Abafarisayo nabo bari mu gihe cya Yesu kandi bari benshi. Hekään eivät tunteneet, kuka Jeesus on. Nabo ubwabo ntabwo bari bazi ngo He Yesu eivät ninde. nähneet sitä. Ntabwo babashije gusobanukirwa. Opetuslapset vastasi Jeesukselle. Abigishwa basubiza Yesu bati Tosiaan 14. 14 baravuga bati baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi. Huomaatteko? Ese muri kubyumva? Ihmiset pitävät häntä vain tavallisena ihmisenä. Abantu bo bamufata nk'umuntu usanzwe. Kerron teille erään, mikä toi on? Mä luin jostakin lehdestä. Luin lehdestä. Hari icyo nasomye, Raamatun opettaja, abarimu babiriya joka on paljon opettaa raamattuja, opiskellut ja tutkinut. wigisha Bibiliya, umwe wigisha Bibiliya wayikurikiranye cyane kandi wabyize kuba yabasha kuyigisha. Hän sanoi, että Jeesus oli vain tavallinen ihminen. Uwo mwarimu niwe wavuze ati Yesu yari umuntu usanzwe. Ajatelkaa, Mubitekerezeho, Raamatun opettaja. uwo yari umwarimu wigisha Bibiliya. Eli tuo sama kysymys, minkä Jeesus kysyi, Icyo kibazo Yesu yabajije abigishwa be,
Sama kysymys vielä tänä päivänä. na nicyo n'uyu munsi kikibazwa. Vieläkään ihmiset ei näe, kuka Jeesus on. Gusa magingo ya abantu ntibabasha gusobanukirwa uwo Yesu ari we, Vaikka heillä on raamattu. kandi banafite Bibiliya. Miksi he eivät tiedä? Ese ni iyihe mpamvu batamuzi? Onko se, laitanko se sana jakeeseen se eteenpäin, sanoa, että tätä ei ole sinun ilmoittanut ihan veri. Ati ibi ntabwo ari ibyo mwasobanukiwe cyangwa se mwahishuriwe n'umubiri cyangwa amaraso. Pyhä henki Ni umwuka wera. ilmoittaa meille. Uwo mwuka wera niwe ubitubwira, Jeesus akatumenyesha ati se Yesu ninde. Jeesus sanoi itse Johanneksen evankeliumi 5:39. Yesu yaravuze muri Yohana igice cya 5:39 aravuga ati murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya, nyamara mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Amen. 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 Heillä oli kirjoitukset. Bari bafite inyandiko zera, He ei silti tuntenut Jeesusta. ariko ntabwo babashije kumenya Yesu. Miksi? Kubera iki? Heidän sydän ei ollut auki. Imitima yabo ntabwo yari ifunguye. He eivät löytäneet Jeesusta sieltä. Ntabwo mw'iyo mitima yabo habonetsemo Yesu. Tiedättekö mikä on, lukeeko siinä teidän kärryssä myös laki? Lukee. Tiedättekö mikä on lain tehtävä? Ese muzi impamvu amategeko ariho? Paljastaa synti. Amategeko niyo atumenyesha akatugaragariza icyaha. Raamattu kun puhuu laista, se tarkoittaa näitä kirjoituksia. Ubwo ijambo ry'Imana ritubwira iby'aya mategeko. Tämän tehtävä on paljastaa, mikä on synti. Izi nyandiko zo Bibiliya zitugaragariza icyaha icyo ari cyo. Ja Jeesus ei tullut ensisijaisesti sen takia, Ntabwo Yesu yaje kubera ko että meillä olisi täällä kaikki paremmin, kugira ngo hano ibintu byose bigende neza, vaan siksi, että me voimme pelastua synnin kuolemasta ahubwo yaraje kugira ngo tubashe kuba twarokorwa ja ubwo päästä rupfu iänpäiväiseen rw'iteka, elämään. kugira ngo tuzabashe kuba ubwo buzima bw'iteka ryose. Jeesus tuli siksi, että jokainen ihminen voisi pelastua. Yesu yaje kugira ngo buri muntu wese abashe kuba yarokoka. Johannes 16:13. Muri Yohana 16 umurongo wa 13 haravuga ngo nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kaisariya. Johannes 16. Eikö ole laittanut sitä sun? Käännätkö suoraan suomeksi? Kun totuuden henki tulee, Ngo umwuka ukuri nuza, hän johtaa teidät tuntemaan koko totuuden. uwo mwuka azabamenyesha iby'ukuri. Hän ei puhu omissa nimissään, Ntabwo azavuga mu izina rye, vaan puhuu sen, mikä kuulee ja ilmoittaa teille, mikä on tuleva. ahubwo uzababwira ibyo wumvishe unabamenyeshe n'ibizaza. Hän kirkastaa minut, Muzambona muri we, eli Jeesuksen, uwo mwuka azagaragaza Yesu Kristo, sillä sen, minkä hän teille ilmoittaa, kuko ibyo umwuka uzabamenyesha hän saa minulta. ni njyewe uzabimubwira. Pyhä henki on luvattu meille jokaiselle uskovalle. Uwo mwuka niwe twemerewe twese abizera. Hän kertoo meille, kuka Jeesus on. Umwuka wera atumenyesha uwo Yesu ari we. Siksi meillä on nämä kirjoitukset myös, Niyo mpamvu dufite inyandiko zera, että me löydämme totuuden sieltä. kugira ngo tubashe kubona ukuri tugukuye muri izo nyandiko. Raamattu antaa oikean kuvan Jumalasta Bibiliya itwegaragaza ishusho nziza y'ukuri y'Imana Pyhän hengen kautta. binyuze mu mwuka wera. Jeesus ei vaan kysynyt, ketkä tämä maailma sanoo hänen olevan, Yesu ntabwo yavuze ati ese isi yo ubwayo ivuga ko ndinde, vaan hän kysyy jokaiselta meiltä, ahubwo yabashije buri muntu wese ku giti cye. kuka minä olen sinulle tänään? Ese njyewe ndinde kuri wowe uyu munsi?
Kuka Jeesus on sun elämässä tänään? Yesu ninde mu buzima bwawe uyu munsi? Onko Jeesus meidän arkipäivän Jeesus? Ese Yesu ni uw'iminsi isanzwe? Onko Jeesus ainoastaan täällä? Ese Yesu ni uwa hano gusa igihe twaje hano? Ei, Jeesus on joka paikassa. Oya, Yesu ari ahantu hose. Hän on kotona, Ari mu rugo, työpaikalla, ari ku kazi, siellä missä me kuljemme. aho tugenda hariho hose. Amen. Onko Jeesus meidän mukana arkipäivässä? Ese Yesu turagendana no mu minsi yacu ya buri munsi? Miksi Jeesus kysyi opetuslapsilta tämän? Ni ukubera iki Yesu yabajije abigishwa iki kibazo? Siksi, koska heidän katse oli siirtynyt muualle. Yakibajije kubera yuko yabonye yuko amaso yawo yararangije kureba ahandi hantu. Heillä oli ongelmia, Bari bafite nabo ibibazo, mutta he katsoivat vain ongelmiin. ariko bo bakareba ibibazo byonyine. He ei katsoneet Jeesukseen, Ntabwo bakomeje gutumbira ngo barebe Yesu. koska ongelmien yli meidän tulee katsoa Jeesukseen. Kuko hejuru y'ibyo bibazo dukwiriye kureba Yesu. Tuolla oli aikaisemmin ollut se, että he olivat murehtineet nämä opetuslapset. Bari bamaze kugira agahinda. Ja joskus meilläkin ne erilaiset elämäntilanteet voi viedä katseen ongelmiin. Ni nako natwe rimwe na rimwe mu buzima ibibazo runaka bishobora kutujyana tukabasha gutumbira ibyo bibazo byonyine. Silloin käy niin, että me alamme itse tekemään asioita ja Jeesus jää sivuun. Icyo gihe tudakomeje gutumbira Yesu dutangira gukora kubw'imbaraga zacu bonyine tukibagirwa Yesu. Kerron teille erään tarinan. Ndagira ngo mbabwire akantu kamwe. Kun olin 17-vuotias, Mfite imyaka 17. mun kaverini saivat ajokortin. Inshuti zanjye zabonye certificate yo gutwara imodoka. Kun olin heidän kyydissään, Nicaye mu modoka yabo, voin tunnustaa tässä, ndagira ngo mbabwire ukuri pe minä naryemeza. pelkäsin. Nari mfite ubwoba. Miksi? Kubera iki nari mfite ubwoba? Koska en itse pystynyt ajamaan. Njyewe ntabwo nari mbashije kwitwara. Usein mekin luotetaan meidän omaan voimaan enemmän Akenshi natwe twizera imbaraga kuin zacu Jeesuksen voimaan. kugira ngo twizere imbaraga za Yesu. Ja joskus meilläkin voi käydä elämässä niin, että Jeesus siirtyy taakse Rimwe na rimwe mu buzima bwacu natwe bishobora kutubaho Yesu akaba ja me menemme nk'uwegeye edellä natwe tukajya imbere ye ja me teemme niitä asioita, jotka tuntuvat meistä hyvältä. tugakora ibitunejeje. Silloin me emme enää seuraa Jeesusta, Icyo gihe ntabwo tuba tugikurikiye vaan me Yesu. seuraamme itseämme. Icyo gihe tuba dukurikiye twebwe ubwacu. Jeesus sanoo kuitenkin, Ariko Yesu aravuga ati Markuksen evankeliumi 8:34, muri Mariko igice cya 8 umurongo wa 34 haravuga ngo ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange yikorera umusaraba we ankurikire. Amen. niin kuin sanoin aikaisemmin, Nkuko nabivuze kare, Jeesus on tullut siksi, Yesu yazanywe no kugira ngo että me saisimme syntimme anteeksi tubabarirwe ibyaha byacu ja iankaikkisen elämän. tubone n'ubugingo buhoraho. Hän on luvannut olla meidän kanssamme, Yemeye yuko azabana natwe jos me itse annamme hänen olla meidän kanssamme. nitwemera yuko abana natwe. Siksi tämä ajankohtainen kysymys myös Niyo meille mpamvu tänään. iki kibazo na n'uyu munsi gikwiye kubazwa. Kuka Jeesus on sinun elämässäsi? Yesu ninde mu buzima bwawe aka kanya? Onko Jeesus se, joka päättää ja ohjaa sun elämän? Ese Yesu niwe ugifata ibyemezo unayoboye ubuzima bwawe, Vai olenko se minä itse, joka päätän? cyangwa se ni jyewe wafashe uwo mwanya? Tänään me voimme jälleen luovuttaa elämämme hänelle, hänen ohjaukseen. Uyu munsi twahereza Yesu imbaraga akayobora ubuzima bwacu kugira ngo twe Ja tuyobore ubwacu, luottaa siihen, tukizera neza yuko, että hän on paras ohjaaja meidän elämässä. tukemera yuko, tukanizera yuko ari we mwiza
unakwiriye kuyobora ubuzima bwacu. Hebrealaiskirja 11.1 sanoo, Mu Baheburayo 11 umurongo wa mbere haravuga ngo usko on luja luottamus kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya. ja varmuus siitä, mikä ei näy. Udashidikanya ko bizaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutarareba ko ari iby'ukuri. Jeesus kutsuu meitä tänään henkilökohtaisen yhteyteen. Uyu munsi Yesu araduhamagara ngo duhure nawe ubwacu. Eräs vanha mies sanoi kerran hyvin. Hari umuntu mukuru wavuze neza aravuga ati, Se, että joku muu ihminen tuntee Jeesuksen, kuba undi muntu runaka azi Yesu ei auta meitä, ntabwo twebwe ubwacu jos bidufasha. me emme itse tunne Jeesusta. Twebwe niba tutamuzi ku giti cyacu. Tämä mies kertoi, että hän oli kristitystä perheestä. Uyu mugabo avuga yuko yaturukaga mu muryango Hän ukijijwe. tiesi kaikki, Yari abizi byose. miten pitää olla, Uko kuinka käydä ugomba kumera, kirkossa. ko ugomba kujya gusenga, Mutta hän ymmärsi, ariko asobanukirwa neza ko että hänen Jeesus oli se, ko Yesu we joka oli toisen Jeesus. Yesu we yari afite yari Yesu wundi yumvise. Se ei ollut henkilökohtainen Ntabwo yari Jeesus. afite ubumwe na Yesu ku giti cye. Jeesus tahtoo henkilökohtaisesti tutustua meistä jokaiseen. Yesu agira ngo ugirane ubumwe hamwe nawe ku giti cyawe. Siksi meidän jokaisen on löydettävä se vastaus, kuka Jeesus on minulle tänään. Niyo mpamvu buri wese uri ahangaha akwiye kumenya igisubizo cy'iki kibazo kivuga ati Yesu ninde kuri njye uyu munsi. Koska silloin kun meille tulee elämässä ongelmia, Kuko igihe ibibazo bije mu buzima, se punnitaan, se mitataan, icyo gihe bishyirwa ku munzani. mihin me olemme rakentaneet. Ese twubatse he? Olemmeko rakentaneet siihen Jeesuksen, kenet me itse tunnemme. Twubatse kuri Yesu twebwe tuzi ku giti cyacu. Kristus kallio, Niwe buye rizima, joka ei horju. niryo ryabuye ritabasha kugwa. Miten me opitaan tuntemaan Jumala? Ni gute tubasha kumenya Imana? Rukouksen kautta. Gusenga binyuze mu masengesho. Kuinka Jumala vastaa meille? Ese ni gute Imana idusubiza? Tämän kautta. Binyuze mu ijambo ryayo. Tämä on Jumalan sana. Iri ni ijambo ry'Imana. Jumala ei ole koskaan eri mieltä tämän kanssa. Ntabwo Imana izigera isobanya n'ibyo yavuze ahangaha. Jos joskus mietit, onko tämä Jumalan puhetta vai ei, Nubitekerezaho ukibaza niba ari ijambo tutustu tähän ry'Imana, Raamattuun. uzagerageza uyifungure wowe wirebere. Jumala ei puhu koskaan ohi Raamatun. Ntabwo Imana izigera ica ku ruhande ku byo yavuze. Tämä on meidän ylin aarrekartta. Iyi niyo itugeza aho tugana, niyo itugaragariza inzira dukwiye kunyuramo. Niin kuin tämä konferenssin teema on, että palaa takaisin ja kiitä Jumalaa. Nk'uko ikonseri ivuga ati garuka ushima Imana, Jos meidän katse on siirtynyt johonkin muuhun kuin Jeesukseen, nimba amaso yacu yaravuye ku Mana tukaba turi kureba ahandi, tänään voi palata takaisin ja uyu munsi kiittää Jumalaa. wagaruka ugashima Imana. 1. Johannes 1.9 sanotaan näin, että jos me tunnustamme syntimme, Igitabo cya mbere cya Yohana igice cya mbere umurongo wa 9 aravuga ati ariko nitwatura ibyaha byacu, Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, niyo yo kwizerwa kandi ikiranukira, antaa meille synnit anteeksi ikiranukira kutubabarira ibyaha ja byacu puhdistaa meitä kaikista no vääryydestä. kutwezaho gukiranirwa kwacu. Hänen käsiin Ukuboko me kwe voimme luottaa tänään koko elämämme. twakwizera tukayihereza ubuzima bwacu bwose. Ja nyt teemme niin, että me rukoilemme yhdessä. Ndagira ngo dusenge twese hamwe, Nousta ylös. duhaguruke dusenge twese hamwe. Kiitos Jeesus, Shimwa Yesu että me saamme Herra tänään tulla sun kasvoisi eteen. kuko tubasha uyu munsi kuza imbere y'ubwiza bwawe. Herra, me tänään tuo kysymys, jonka sä oot esittänyt opetuslapsille. Kenen te sanotte minun olevan? Iki kibazo Yesu wabwiye abigishwa bawe ati se ni bande ninde muvuga ko ndi Kun we? sinä kysyt tänään meitä, Uko natwe ukitubaza uyu munsi kenen te sanotte minun olevan? ati se muvuga yuko njyewe ndinde. Herra, me sanomme, että sinä olet Kristus, Data turavuze ati uri Kristo, Jumalan poika. umwana w'Imana. Herra, me kiitetään siitä, että me saadaan tänäänkin
palata jälleen sun ristin juurelle. turagushimye data uyu munsi kuba twongeye kubasha kwegera hafi Jos y'umusaraba. meillä on elämässä tullut jotain sellaista, mikä ei kuulu meille. Niba hari ibyaje mu buzima bwacu bidakwiriye, Jos meidän katse on siirtynyt sivuun sinusta, Herra. nimba amaso yacu twarayagukuyeho tukareba ibindi, Sinä, joka olet vanhurskas, weho Mana nziza kandi y'ubuntu, sinä annat synnit anteeksi. utanga imbabazi. Tänään me voimme palata takaisin Uyu munsi twabasha kugaruka ja tukakugarukira kiittää siitä. tukagushima. Sinun veresi riittää. Amaraso yawe arahagije. Halleluja. Haleluya. Kiitos Jeesus. Shimwa Yesu. Halleluja. Haleluya.